Moi, mä oon Kimmo Finger Motorsilta. Nyt meillä olisi workshopissa tämmönen vähän vanhempaa kalustoa, Subaru Forester XT Turbo. Auto on käynyt meillä ennenkin korjauksessa ja huollossa ja nyt sitten asiakas ilmoitti, että on tämmönen vika, että vähän niin kuin välikuumana, välilämpimänä kun auto on ajettu, niin ei lähde käyntiin hyvin. Tosi kauan pitää startata ja kuormituksessa toimii hyvin, mutta alakierroksilla ja tyhjäkäynnillä sitten alkaa käymään vajaasti ja pätkii. No tämmönen oli sitten aika haasteellinenkin on tutkia, selvittää se vikadiagnoosi, että mikä siinä autossa oikeasti on vikana. Ja niin sehän lähtee tietenkin sille, että vikakoodit ja sitten tutkitaan, että mitä siellä tapahtuu. Tämän kohdalla kävi sille, että fuel trimmit tosiaan, se otti polttoainetta pois ja siitä heti huomaa, että kaikki ei ole niin kunnossa. Joku on lampta on rikki tai jotain muuta on tapahtunut, ilmanmäärän luenta on väärin, joku on väärin tai sitten joku ei lyö kipinää, suuti ei auki ja joku näistä. Oleellista on ymmärtää, että mitä se tarkoittaa, että jos siellä on kipinäkatkos, se täytyy poissulkea tai osittain, tai se ei lyö kunnolla kipinää, niin lambda-anturi näkee sen laihana piikkinä. Ja silloin, jos se toimii oikein, niin eku itse asiassa rikastaa. Ja tämä laihensi se osta. Semmoisen etsiminen, eli siitä tullaan sitten siihen, että täytyy tarkistaa, että suuttimet auki, ja ne pystytään monellakin tapaa analysoimaan, että aukeako se suuti. Eli polttoainetta tulee samaan verran kaikkiin sylintereihin, miten ilmansaanti ja kaikki. Okei, kaikki nämä tarkistettiin. Tulupakki vaihdettiin silti varalta, koska ne oli jo vähän vanhat, niin pistettiin uudet ja näin päin pois, sitä varmistettiin, että se varmasti on niin kuin kunnossa. Ja auto kävi kuormituksen jälkeen aina jonkun aikaa hyvin, ihan oikein. Ja sitten moottoriohjaaja sanoi, että nyt mä otan polttoainetta tämän verran pois. Ja kohta se oli ottanut jo 25% pois ja sitten se kävi jo niin vajaasti, että kuulosti niin kuin se kävisi 3, eli pätkisi. Foil trimmi näissä on itse asiassa semmoinen, mikä saattaa ihmisen ajaa tyrmää viaetsienkin jopa, eli se ottaa niin nopeasti polttoainetta pois, jos se näkee, että sitä täytyy vähentää, niin se kuulostaa pätkäsyltä ja moottori käy sen jälkeen vajaasti, vaikkei se käviskään. Eli misfire-koodi esimerkiksi, mitä tässäkin oli monesta sylinteristä, ei läheskään aina johu siitä, että sillä ei ole kipinää, eli moottori ei sytyttäisi, vaan misfire-koodin moottoriohjaus lukee oikeasti moottorin kierroslukutaajuudesta, eli kun sillä on ykkössylinteri, kakkos, kolmos, JNE, niin minkä kohdalla se hiastuu, eli silloin jostakin syystä ei ole työtä sillä kohdalla. Eli sieltä voi puuttua polttoaine, sieltä voi puuttua puristus tai kipinä. Tai nokka-ajoitus voi olla pielessä tai jotakin, mikä aiheuttaa sen, että moottori ei tee sen sylinterin kohdalla töitä. Ja siitä moottorihoja saistaa, että se on misfire. Eli misfire-koodi on niinku semmoinen aika väärin ymmärretty monesti. Samoin kuin se lambdan näyttämä. Eli jos sillä ei lyö kipinää, mutta polttoainetta tulee, niin se aiheuttaa palaamatonta ja lambda näkee sen laihana, ei rikkana. Silloin moottoriohjaus suomeksi sanottuna lisää polttoainetta, ei vähene. Tässä se vähensi. Ja välillä kun se auto toimii, että se vika ei ole niin kuin ihan koko ajan päällä, vaikka tietyn ajan kun se käy, niin se tulee päälle. Ja loppujen lopuksi kyllä se niistä foil trimmeistä ja kaikista löytyi sitten melko montaa tekniikkaa siinä jouttiin käyttää, mutta vika oli tässä. Tässä on tämä auton alkuperäinen bensanpaineen säädin ja tämä on se, mikä polttoaine, kun tulee pumpulta polttoainetukkeihin, se tulee lopuksi tähän ja tämä kuristaa sen ja mahdollistaa, että polttoaineen paine on se, mitä halutaan. Tässä autossa se on noin 3 paaria ja tästä se lähtee sitten paluuputkeen takaisin tankkiin. Ja tässä on tämmöinen alipaine kautta ahtopaine kalavosäädin ja tämän letku menee ykkössylinterin kohdalle tässä moottorissa. Kaikissa tätä ei ole, se ei ole pakollinen oikeastaan. Eli tarkoittaa sitä, että kun meillä on peruspaine ilmatta, meillä on tässä pikkusessa letkua, niin meillä on 3 paaria. Jos me vetään tänne puoli paaria alipainetta tähän, niin silloin meillä on 2,5. Ja sitten taas jos me laitetaan paari ahtopainetta, niin meillä on 4 paaria, koska tämä kuristaa tätä kalavua. Ja silleen tämä sääin toimii. Okei, nyt tässä on kalvorikki. Eli tämä kun meni sinne ykkössylinterin putkeen, niin tämä syötti sieltä koko ajan X määrän polttoainetta. Siksi auto toimi isolla kuormalla, koska se jaksoi sen polttaa vielä ihan hyvin ja kaikki trimmit pysy. Sitten kun se kävi tyhjäkäyntiä tai matalia kierroksia, niin täältä tuli jo niin paljon bensaa ja se todellisuudessa se ykkössylinteri poltti ne silti. Eli puristukset oli hyvät, kipinä oli hyvää, mutta täältä tuli vain yhteen sylinteriin tämmöinen lisäsuuttimen
lisäpolttoainesyöttö. Ja tämmöinen on aika haastava diagnosoija, mutta luojan kiitos nyt löydettiin järki ajassa, mutta teetti meilläkin hiukan etsintää, että ei niin helppo löytää, mutta kyllä se niistä puolitrimmeistä ja muusta paljastuu, että joko joku sylinteri ei saa ilmaa tai sitten sinne menee polttoainetta liian paljon. Näin me se niin kuin diagnosoitiin ja vika oli siinä, eli viimein piti tämäkin tarkistaa polttoaineen paine ja ottaa tämä letku irti ja silloin kun täältä tulee suihkuamalla bensa, niin vika on selvä. Nyt auto toimii, siinä on uusi sääji ja kaikki trimmit ja muut on niin kuin kuuluukin tämmöisessä autossa olla. Tässä täytyy vielä ottaa se huomioon, että tämä on meidän joskus aikanaan FlexFueliksi tekemä ohjelmallisesti, eli omasta ekusta pystytään se muuttamaan, eli etanolikäyttöinen auto voi käyttää bensaa, etanolita tai niiden seoksia. Fuel-trimmit ei aivan ole niin kuin 100% tehtaan mukaiset, mutta sitten kun niitä toimivana tarkistelin, niin ne toimii kyllä täysin niin kuin tehasautossa. Eli sama, onko täällä bensaa tai onko täällä etanolia, niin fuel-trimmi pysyy tässä ihan oikein. Eli sekin täytyy kuitenkin ottaa siinä viahaussa huomioon, että se ei ole aivan niin kuin Subaru-ohjekirjan mukainen tämä moottoritrimmien toiminta, koska sitä on niin kuin muutettu sitä alkuperäisestä bensatoimisesta autosta FlexFueliksi eli etanolia bensakäyttöiseksi. Mutta joo, tämmönen vika. Autossa oli muitakin huoltotoimenpiteitä, mutta tämä oli tämmöinen haastavempi juttu, niin kuin mikä monesti ajaa ihmisen siihen luuppiin, että mikä siinä oikeasti on vikana. Ja nämä on näitä usein tulee vastaan meilläkin misfire ja tämmöiset ja mistä se johtuu ja näin. Niin nykypäivänä niin on melkein jo yleisempää, että vika on joku muu kuin sytytysvika. Harvinaisempaa on, että se olisi sytytysvika. Nykypäivänä käytetään aika hyviä sytytyslaitteita. Jos se on, yleensä se on sitten kokonaan pois pelistä se sylinteri. Eli tulupat ja kaikki on jo niin hyviä. Käytetään platina, iridium, tämmöisiä tulppia. Ne kestää lähes auto eli-iää. Monessa on 100 000 kilometriä vaihtoväli. Joillakin on ajettu 250 000 eikä koskaan vaihdettu ja vielä toimii. Eli se on harvinaista. Yleensä hajuaa sitten sytytyspuolella ja se on tosiaan mykkä se sylinteri ja se on taas helppo diagnosoida, että se on mykkä. Tosiaan se misfire-koodi, niin se ei kerro aina sitä, että mistä se tulee. Se on vaan moottorin työtahista kiinni, että siinä kohdalla kierrosluku moottorissa laskee. Eli siitä ekuusen havaitsee ja sama lambdassa, jos se näkee palaamatonta, niin sanotusti raakaa, niin vaikka se pakosarjassa sekoittuu se lambda osa ihan kauempana, niin silti se rikastaa. Eli se näkee sen laihana, sen palaamattoman seoksen. Eli se on niinku ideologia, miten autot toimii. Eli jos sulla on tämmöistä tai vastaavaa, niin me tykätään näistä hankalista viaetsinnöistä ja muista remonteista. Ota yhteyttä, mielellään katsotaan, saadaanko sun auto kuntoon.